Minä ajattelin, että tämä siirtää. Ei sinnekään, vai sitä varmista piti kaupunki. Tuu minä vaan menen ostamaan. Ei jälleen kävi. Ei pojat. Ei pojat. Tuukas. Mikäs? Mulka. Voisitteko te tehdä mulle pienen palveluksen? Asia on näin. Toi arkku pitäisi saada kaupunkiin. Voisitteko te kantaa? Joo, kyllä se järjestää. Kyllä se. Se lähti. Okei. Okay. Mä menen arkkuun ja... Pojat seiskä edes. Mitähän on arkussa tässä, huomata sitä ei saa. Hoijaa ja hiukan vielä, kaikki yhtä aikaa. Jos ette kerro, niin kuulkaa sitten, huomata sitä ei saa. Merimies kapakaan perämies tahtoi, huomata sitä ei saa. Merimies kapakaan perämies pääsi, huomata sitä ei saa. Älkää kertoko muijalle miten, huomata sitä ei saa. Hoijaa ja hiukan vielä, kaikki yhtä aikaa. Hoijaa ja hiukan vielä, kaikki yhtä aikaa.